No morsoita kaikille, se on Glyfi täällä taas. Tervetuloa jälleen Survival Gamesin pariin Mineplexiin. Ja tällä kertaa voisi ottaa taas näin vaihteeksi Barbarian Kitin, koska täällä tuntuu pärjää ihan mukavasti ja ihan hyvin. Ja ehkä, en tiedä, oletteko huomanneet vielä, mutta mä tosiaan otin chatin ja privatemessakin pois päältä täältä Mineplexistä. Ihan vaan sen takia, että mä en oikein halua ja jaksa katsoa niitä chattispämmejä, mitä aina välillä iskee. Mä ehkä joskus myöhemmin uskaltaudun sen laittaa takas päälle, mutta siis tosiaan nyt ei ole chatti päällä ja sen ehkä huomaattekin. Oikein mahtava, mutta katsotaan. Aloitus näytti olevan ihan suht ok, mä sain... miten mä sanon, että aloitus näytti olevan suht ok, en tiedä. Mutta mä sain vain kultaisen chestplate, joka on sittenkin parempi kuin ei mitään, mutta se on ei se mikään liian hyvä edelleenkään ole. No hei, nyt löytyy sen tää puinen kirves. Ei sitä ole kyllä puinen kirves, vaan siis tänne kivinen kirves. Tää on ihan jees. Mitäs täältä löytyisi? Samasta auki. Täältä ei löytynyt mitään hyvää, mitä joku pelaa. No ei kukaan ei tullut mun päälle, yllätys, yllätys. Ja vaan ei tullut, no siellähän näytti heti joku, näyttää joku olevan. Siellä lähti joku toinen tyyppi nirhaamaan. Siellä on useampi jätkä, joo, hei hei. Hei hei, en lähde nuitten niinku tiimiläisten vastaan. Vaikka mulla on Barbarian kitti, niin mä uskon, että mä silti niinku liian hyvin käys. Mä lähden niitä nyt tässä nyt pieksemään. Okei, mä jäin jumiin, hienoa. Oikein mahtavaa, mahtavaa. No, tulee joku arkku, siellä on joku pelaajakin. Hei, siellä on kyllä asetta, on. Jaha, menkääpä tappelemaan keskenänne. Kuole, hei. Kuole nyt, hyvä jätkä. Mitä hän tämä on? Okei. Ja mä oon miettinyt, että mä en niin näitä välttämättä näitä pelejä halua näin leikata, että jos se niin liikautuu tollasia niin pikkupelejä, niin silloin mä tietenkin leikkaan niitä pois, mutta niin mä mietin, että se on ihan hyvä välillä näyttää tällaisia niin matseja, mitkä ei välttämättä niin hyvin mene, niin te näette, että ei tämä vain survival gameskään aina ole mitään pelkkää voittoa. Ja sitten jotkut aina ihmettelee, että miksi sä kuvaat häviöitä? Ihan vaan siis sen takia, että niin ei siinä ole mitään mun mielestä mitään hauskaa katsoa pelkkiä voittoa, että niin häviötkin kuuluu peliin ja mun mielestä niitä ihan mukavasti niin näyttää teille videossakin. Koska niin kyllä mä välillä voitan näitä pelejä ja välillä mä häviän. Niin. Mikä siinä? Matsi on matsi ja tärkeintä itse hyvä matsi. Mutta mä menen uuteen peliin, te näette ihan just. Noniin, ja uusi matsi täällä, kuten näette jälleen kerran. Vampira toimii tää, mikä tää vanha tuttu Aztec Island. Mä itse asiassa tykkään tästä mapista ihan yllättävän paljon. Tai ihan yllättävän mukava mappi. Mutta katsotaan miten käy. Tuossa näyttää olla itse asiassa pari arkkoa mitä lähempänä kuin tavallisesti voisi olla odottaa, niin katsotaan miten käy tosiaan. Kaikki on mahdollista, timanttia! Mä sain kypärä host, se on kyllä ihan jees. Tää timantti, no tolla ei hirveästi. Ihan on mulla kuin koodari perässä, mitä se iskee nun kauas? Okei, senkin päälle käytiin, hienoa. Tosiaan tällä yhdellä timantillahan ei vissiin mitään tee. Pitää niinku asettakin varten pitää olla se kaksi timanttia, että siitä niinku jotakin hyötyä saa irti. Oho! Oho, mä melkein kuolin tuo. Huhhuh, mä ehdin säikähtää. Huhhuhhuh. Tosin... Saanko mä hoopita tosta yhtään? No kyllä mä vähän ehtiin generoida ja mulla ei ruokakaan loppunut, niin en mä tiedä, päästi ihan hyvä etäisyys, ellei joku nyt käy päälle. Okei, nyt meillä on perissä full armor setti, ihan loistavaa. Saatiin vielä miekkakin, joka ihan jees, katsotaan onko meillä... Okei, jahas, okei. Okei, silläkin Barbarian kitti, loistavaa, hienoa, mahtavaa. Onko se vielä mun perässä? Näyttäisi olevan, mä en vitti lähteä ihan se päälle vielä, kun mulla ei ole full, hetkinen, sillä on huonommat kamaat! Come on boy, I will kill you. Ja se lagittaa ihan törkeästi. Että varppii täällä, kuten huomaatte, ihan törkeästi eteenpäin. Jätkä hei. Hei, luuttaa se arkku. No ei, sitten minä luuttaa sun puolesta. Se ei ole kyllä mitään hyvää, joten älä luuttaa se arkku. Ei, sä luuttasit väärän arkuun. Älä hei, stop. Hei, mä haluan läpsästä sua. Täällä miekalla naaman. Nyt se varmaan kuuli tuon. Jos sillä yhtään korvetta. No niin, hei. Älä varpi, hyvä poika, homma parempi internetyhteys, älä varpi, mä haluan nirata sut. Stop right there. Nyt osu. Ei osunut. Pitääks joskus huomata se assassin kitti ihan vaan sen takia, että tällaisen, kun mätkii porukkaa selkään, niin ottaa enemmän damagea siitä. Joo, tää on kyllä ihan jännä chase takaa, kun mä en koskaan, että milloin mä... Okei, mä pystyin tappamaan, vaikka se lakitti, mä pystyn näköjään tappamaan se silti. Tonkin mä sain tapettua. Mahtavaa, mä saan vielä kengät siltä. Kaiken lisäksi. Loistavaa! Tai uskohan kautta ehtikään kukaan luuttaa niitä arkkuja tuolla matkan varrella, koska mehän tosiaan ei haluttu tuonne kanssa, jätkän kanssa ei ehditty luuttaa niitä ollenkaan. Olisiko muuten kellä ollut vielä parempaa asetta? Syökkä nää omenat ja katsotaan, että sillä on kirveitä ihan törkeästi ilman, mutta ei parempaa miekkaa näitä olevan. Joo, okei. Itse mä en tossa mitään parempaa kamaa kummaltakaan nuista, mutta sainpahan niinku nirrahtua pari jätkää. Se on se pääasia, hei. Se on tärkeä. Ei mitään hienoa.
Ei mitään hienoa. Entäpä onko täällä mitään hienoa? Vaikkaan, että ei mitään hienoa. Entäpä tässä? Tässä on joku kypärä. On tuo... Tuo joko on yhtä hyvä tai toi on hiukan parempi. Taisi olla yhtä hyvä, mutta aivan sama. Heitetään nää roskat tuonne. Mitä nyt ei tarvitse? Katsotaan ne selustat, kukaan ei tule selkään, koska sitäkin aina välillä tosiaan käy. Nämä tuonne talteen. Noin. Sitten no näin. Itse asiassa nää... Joo, näitä varttuu ihan jees. Jaha, siinä on tuossa heti jätkä perään. Mohoi, mitä mies? Älä nyt, hei, stop. Et lähde mihinkään. Stop. Sä et lähde mihinkään pakoon sieltä, hei. No mee sinne, hei. Jaa, et mee sinne. Kuole. Come on. Siis eihän tässä ole, hei, et sä nui saa tehdä. Tuu takas tänne. Takas ennen kuin mä nirhaan sut, hei. Noniin, kato just noin. Tämähän tuli hyvä tuo Blade Vortex. Tuolla oliko tuossa mitään hyvää kamaa? Vastaus, ei. Sillä oli tämäkaan ehkä yhtä hyvä, tai vähän parempi. Mä menen siis sillä periaatteella, että Leather, Gold, Chain, Iron, Diamond. Että niinkö, oli se sitten yhtä hyvä tai parempi, ihan mulla on se sinä ihan sama, koska mä pistän aina sen, mikä on periaatteessa parempi, koska niinkö, eihän ole ainakaan huonompia voi olla, se on se pääasia. Mutta katsotaan, että Subdropin pitäisi olla jossakin, mutta missä hän mahtaa olla. Täällä on tosiaan niinkö... Nykyään kun ei sitä kompassia, niin mun mielestä ehkä hiukan vaikeampi peräti löytää. No, ei se kompassikas tosiaan mikään liian iso apu ollut, mutta no, en tiedä, se varmaan aika kaukana, kun ei tosiaan näy mitään täällä. Pelaajan jäljellä 10, joka on itse asiassa aika yllättävän iso määrä omasta mielestäni. Tosiaan mulle sanottiin, että näitä voi tuhota vaan pelkästään lyömällä niin näitä. Eikö niin näköjään voikin ihan siitä nyrkeillä? Näköjään mä mietin, että voiko. Ja se on paljon, niin kuin, en tiedä, onko se paljon epätodennäköistä, mutta siinä on kyllä chanssi, että ei tule viljaa, jos tää lyö. Että välillä tulee, välillä ei. Mä mietin, kun mä en ole niin aikaisemmin saanut viljaa täällä, kun mä oon niin tuhonnut. Tässä tää vaan, en mä tiedä, lagittaako tää, katsotaanpa. Joo, kyllä tää varmaan, en tiedä, kyllä siinä on kuin chanssi on, koska nyt tosiaan, nyt, mitä mä huomasin, niin välillä, vaikka hyppii tai ei hyppii, niin siinä tulee välillä. Välillä tulee viljaa, välillä ei tule viljaa. Mutta okei, katsotaan, saatiin 8 viljaa. Jee, mä haluan yhden viljaa. Mä haluan yhden viljaa, että mä saan 3 leipää. Hei, yksi viljapeli, come on. Yksi vilja. No niin, siinä se on. Loistavaa. Sitten vielä tuosta. Vielä yksi vilja. Ihan vaan sen takia, että saadaan vielä pari leipää lisää. No niin, jes, nyt meillä on tarpeeksi viljaa. Missä täällä olisi pelaajia? Onko liikaa pyydetty pelaajan kysymys? Kyllä pelaajia. Tuosta. Doinks, 4 leipää, mahtavaa. Nyt me ollaan niinku ihan täydessä vedossa, totuus ei olla, mutta okei, se oli aika hyödyllinen ovi. Okei, chain-kengät. Selvä, näillähän tehdään varmaan niinku paljon, totuus ei mitään. Täällä, homma meni taas väärään suuntaan. Come on, siis oispa kompassi, niin näkis jopa missä pelaajat viipyy. Onko täällä mitään? Ei ole mitään. Mä en ehkä taisin katsoakin tuon arkun jo kertaalle läpi, katsoinko, en tiedä. No niin, hyvä, ette tiedä, enkö, onko hyvä, kyllä, joo. Olisiko täällä suplitroppia? Ei, kyllä, ei, voin mä nukkua tässä, oi. Onpa muuten aika törkeän kovan näköinen sänky, kuten huomaatte. Niin, en halus nukkua toisella puusängyllä, varmaan käy aika kipiä. Olisiko... Miksi tässä on tikkaat? Miksi tikkaat? Huono suunnittelu! Suunnitteluvirhe! Kyllä. Arkut refillautuvat 1 minuutin kuluessa. Ja hei, TNT:tä, jota mä en voi ottaa, koska bomberkitti. Sitähän vissiin ennen TNT:tä pysty nostamaan vaan maasta, mutta nykyään ei. Hän oli tuolla silmät tuolla workbenchillä, ei. Mutta nykyään ei pysty vissiin muut kuin bomberkittillä. Ja tämäkin opin kommenteista, joten kiitos teille. Mihinkä siis... Joko tämä mappi on tosi iso, tai mä annan eksymään sellaisen tosi hyvän paikkaan, että tänne sen mapin rajat ei tunnu niinkö ollenkaan löytävän. Haluaisin vain hakata ja sohia tällä miekalla jotakin henkilöä naamaan, jos vaan löytyisi. Hei, mä taisin olla spawnin luona nyt. Joo, mä tunnistan tämän alueen. Täällä on niinkö kuinka monta... Oho. Ei, mä käytin ton Blade Vortexin vahingossa, hupsista. Täällä on 1, 2, 3, 4, 5, 6 henkilöä, niin minä mukaan lukien, ja sitten elossa, ja varmaan kohta ei sitäkään, mutta mennäänpä aloituksen, täällä on muuten varmaan ihan hyviä tavaroita, ja täällä on jo pari pelaajaa, hienoa, pari kaverustaa, hei, mitä poikaset, ottaako ne damaakia kumpikkaa, hei, tää on reilu, barbarenkitissä ei mitään hyötyä, jos mulla tulee selkään ja eteen, ja mä voin niinku tehdä jotakin ihme tanssiliikkeitä, hakaa sille, joo. Okei, no se matsi loppukin näköjään siihen. Meikäläisellä ei päätä selvästikään. Siinä on se vaan sellainen musta palikka. Okei, aika mielenkiintoinen näkö.
Mutta meikäläinen joutuu lopetelemaan tämän videon tähän tällä kertaa, joten kuten tarvitsisi pidit videossa, muistakaa tykätä siitä. Jättäkää kommentti alas. Ja ennen kaikkea, jos teillä vielä sitä tehneet, niin muistakaa tilata kanavaa. Mutta hei, pyydämättä puhetta, se on Glyffi, moro!